Mistä unelmoit? Paras muisto Puotinkylän valtista. Tässä meni vähän oudosti. Miten pärjää Torinossa ilman Sanni Franssia? N-Y-T. Pirlo vai Ronaldo? Pirlo. Pizza vai pasta? Pasta. Kenet helmareista olet tuntenut pisimpään? Lindan. Vinkkisi nuorille ja innokkaille futareille? Oma treeni. Paras muisto Puotinkylän valtista? Kotipelit. Mitä urheilulajia seuraat, jos jalkapalloa ei lasketa? Formula. Mitä pelkäät? Hämähäkkejä. Miten pärjäät Torinossa ilman Sanni Franssia? En mitenkään. Mikä supersankari olisit? Spider-Man. Mihin kellonaikaan herät yleensä aamuisin? 9. Tärkein elementti hyvässä joukkueessa? Joukkuehenki. Osaatko ratkaista Rubikin kuution? En. Kuka helmareista on aina ekana valmis ja kuka vikana? Emma ekana ja mä vikana. Lempielokuva? Taru Sormustehdasta. Mistä unelmoit? Mestaruudesta. Paras valmentaisi tähän mennessä, jos Anna Signöliä ei lasketa? Rita Guarino. Mitä toivot joululahjaksi? Suklaata. Paras pelaaja, jonka kanssa olet pelannut? Alex Morgan. Esikuvasi urheilun ulkopuolelta? Äiti. Suosikki vuoden aika? Kesä. Mikä on parasta jalkapallossa? Voittaminen. Asia, joka saa ajatukset pois jalkapallosta? Juoksu. Mitä maata vastaan on kivointa pelata? Tällä hetkellä Skotlanti. Mitä somekanavaa käytät eniten? Instagram. Kuka helmareista on fiksuin? Tinni. Aika. Se tuli aika tykin suhteen. Mitä sä veikkaat, kuinka nyt meni? En tiedä. Toivottavasti 26. Mitä tuottaa sulle pieni pettymys? No. 25. Hei. Pelkäät eniten hämähäkkejä, mutta silti saas supersankareista olisi hämähäkkejä. Totta, se meni vähän oudosti. Miksi hämähäkkimies? En mä tiedä, se tuli aika mieleen.